tässä elokuvassa on tyttö, jolla ei ole ystäviä. Ja se tahtoo saada koulun konkurssiin, että se saisi perustettua oman pikkukerhon, missä se sitten saisi ystäviä. No, jotkut ekaksi ehdotti, että jotain koulujuttu, ja sitten mulla oli aluksi sellainen idea, että joku firma olisi myös konkurssi tai silleen, ja sitten siitä tuli se idea. Eli me niinku ollaan tuolla vastassa, tai ettei toi pääse karkuun. Niin. Me ollaan niinku noin, me mennään se eteen vaikka. Näytti minun ihan kiva, mutta sitten ajattelee, että se menee hyvin, mutta susi katsoo niin päkki itsestä, se menee huonommin kuin oli ajatellut. Se lukisi meitä. Sitten aina kun tulee joku kohta, joka menee pilalle ja niin katsoo niitä kohti, niin sitten saa kunnon naurut.